kasvaa ensin. Tuosta soinu. Niin. Kaljat olis Matti maksanut. Koko porukalle kukkaru samatti sen jälkeen. Käyks täällä koko ajan? No niin, no saatiin tämänkin laulu sitten. Onko paniikkihäiriöisen naisihmisen pelottelu kivaa? On. Onko? On. Onko? Jos nauttii rahoista, on. Se on loputon suoja hyödytön. Sori, se on loputon suoja hyödytön puku. Voi jumala. Hyödytön puku. Anteeks. Se on loputon suoja jumala. Erittäin hyvä. Tästä tulee toi mitäs making of. Ja ne tietää, kenen puolella Etelänmetiä on. Etelänmetiä, anteeks. Osa tekeleppelee, sitä on oikein... Semmoisen hometalon olen rakentanut muka niille, joista seinistä kuuluu läpi. No mitä sieltä kuuluu? Toisten asunnon jutut kuuluu läpi siellä. No ootko rakentanut semmoisen? No, mutta sitten... Eli sä istuit, missä hallit... Toinen näyttelee. Joo, joo. Eli sä istuit, niin sä hallitsetko sekä? Jukka, onks toki ok? Aion haudata tämän paskeeksi. Mitä nyt? Nauroit sä? Nauroit sä? Mä oon paskaksi. Paskata se. Mä oon paskata se hautajaisen. Oikeesti. Paskata se päälle. Mulla on siis hampaat täynnä tätä mysliä nyt. Mikä? Poistetaan mysli. Noniin. Noniin. Maski. Ei. Noniin. Teppo, et huuda mitään. No ilmanko meidän kotiin tänne näitä maustamisia? Niin. Niin.